tänään teillä, niin kuin hän sanoi, joukkue? Joo, me ollaan oikeastaan meidän niin suurin ongelma on ollut se, että meillä on aika paljon vaihtuvuutta johtuen loukkaantumista. Justin Stones oli 7 viikkoa pois ja sillä aikaa oli tuuraava amerikkalaispelaaja meillä oikeastaan jokainen vuorollaan. Mä oikein hirveän monta peliä tällaista, missä meillä on ollut kaikki paikalla, niin me ei tänä kautta olla pysty pelaamaan. Ja se näkyy niinku siinä yhdessä pelaamisessa. Me ollaan varmaan tämän liigan huonoin niinku korinjohtavien syöttöjä, en ole katsonut, mutta varmaan yksi huonoimpia, sanotaan näin. Ja nyt, kuitenkin Piisosvoitossa täällä niin 18 ja 16 korinjohtanut syöttöä, joka on nyt se mihin suuntaan meidän täytyy tällä joukkueella peliä viedä, jos meinataan johonkin tai esimerkiksi playoff-paikka varmistaa keväällä nyt pitkälle, niin meillä on pakko olla joukkuepeli ja niin kuin yhtenäinen hyvä ilme. Oliko joku tietty taktinen osa-alue tänään, joka mielestäni onnistui joukkueelta erittäin hyvin? No tietysti aika nopea siirtyminen pelistä toiseen. Me pelattiin keskiviikkona aika huonosti, niin vähän samankaltaista puolustusvastaan, joka on tosi aktiivinen ja aggressiivinen. Ja puhuttiin eilen harjoituksissa siitä, että meidän täytyy niin kuin tehdä aktiivisemmin töitä täällä, että tulee aggressiivinen kotijoukkue vastaan ja mun mielestä jätkät liikkuu hyvin ja löysi toisensa ja ehkä vähän alussa syötettiin liikaakin paikoista, missä olisi voinut ainakin haastaa, jos ei heittää. Ja siitä ehkä tuli niinku, varsinkin Justin Stonesilla aika monta menetystä sellaista paikasta, mistä hän olisi pystynyt menemään vielä itsekin ehkä korille. Että pitkä pelaamattomuus näkyy hänessäkin. Koko ajan pääsee pikkasen parempaa kuntoon, erinomainen pelaaja meille. Mutta tänään ennen kaikkea joukkueen voittaa. Siis, jos me otetaan toinen toisiamme näin, niin kyllä me tullaan tässä sarjassa vielä pelejä voittamaan. Tässä Mikolle muuta lehdistöllä. No, nyt katsoo näitä sarjasijoituksia, niin tehän olette hyvin ehdokkaita vastakkain vaikka pudotuspeleihin. Mitä se ajattelit, oliko tästä pelistä mahdollisesti jotain hyötyä, jos näin tapahtuu? Joo, en mä niin pitkällä ole miettinyt, että tästä tapellaan vielä viimeistä paikasta. Että aika turha lähteä 10 peliä pelaa etukäteen, että tässä voi tapahtua vielä mitä vaan. Se näyttää sitten, ketä vastaan pelataan ja pelataanko. En mä oikein, päivä kerrallaan, peli kerrallaan. Meidän seuraava peli on taas kauhean, jota me ollaan voitettu kertaa. Kyllä meidän tavoite on voittaa jokainen joukkue tässä sarjassa vähintään kerran. Että silloin on taas yksi iso haaste edessä. Kiitos. Kiitos Mikko. Kotijoukkue Anttoni Lybov, vastustaja odotti aggressiivista kotijoukkuetta. Varmaan sinä kotijoukkueen valmentajana odotit aggressiivista kotijoukkuetta. Sellaista ei kuitenkaan tänä kentällä näe. Ei nähty joo. Vastustaja oli älyttömän paljon parempi ja se alkoi heti ensimmäisestä hyökkäyksestä. Me annettiin vapaa layup oli menetys ja sitä kautta se meidän pelipaketti pikkuhiljaa hajosi. Sitten tosiaan niin kuin tässä nyt miljoona kertaa käyty läpi, niin Limbum oli äärimmäisen vahva siinä alussa ja sitten kun hän heitti kerran ohi, niin sitten joku muu kävi hakemaan levypalloa ja sitten jos tämmöisillä heittoprosenteilla heittelee ja sitten viimeisen 10 minuuttia jopa ruvetaan väistelemään niitä heittopaikkoja ja pelätään, niin kyllähän ei se ei ole missään nimessä hyvä juttu, että tässä tietysti kimpas meidän täytyy tätä hommaa miettiä. Otan täällä vastuun siitä, että me oltu valmiita. Ehkä me odoteltiin, että me taistellaan 35 minuuttia tasoissa ja mennään viimeisellä minuutilla sitten ohi ja voitetaan peliä. Et ehkä tää oli vähän semmoista odottelua siinä Siikas rankas ajoissa ja piti hoidon, että me ei päästy sisään sit siihen peliin. Se helppo kysymys, että mistä moinen mahtaa johtaa? No, se johtuu siitä meidän päivittäisestä tekemisestä. Ehkä me ollaan mä oon tuudittautunut siihen, että tämä homma toimii tässä näin. Ja me ollaan otettu paljon voittoja viime aikoina, että hävitty 2 kertaa tällä marraskuun lopusta lähtien. Niin varmaan se meidän joka päivän tekeminen on ollut vähän heikompaa koko ajan. Eilen oli fiilistreeneissä, että me puolustettiin nämä tietyt tilanteet erittäin hyvin ja tänään siitä ei ollut tietoakaan. Ja varmaan kysymys oli meidän puolustuksen tai hyökkäyksen passiivisuudesta eilen sillä lailla treeneissä, että meidän puolustus näytti siinä hyvältä.
Et nyt kun tuli joukkue, joka puolusti aggressiivisesti, niin meidän hyökkäys näytti kauhealta. Ja kun tuli joukkue, joka hyökkäsi aggressiivisesti, niin meidän puolustus näytti kauhealta. Niin se on ihan selvää, että meillä on vähän uusi joukkue nyt. Se on ihan selvä juttu, että meillä on eri koostumus tässä nyt kuin se koostumus, millä me ollaan totuttu pelaa 26 peliä tai 25 peliä. Ja se vie aikansa, sen taakse ei voi mennä, mutta sen eteen pitää tehdä töitä. Ja se on se. Fakta on se, että tässä sarjassa varmasti jokaiselle joukkueelle tulee välillä huono peli. Se mitä ei voi hyväksyä on se, että me lopetettiin pelaaminen. Ettei lehdistön tarvitse kysyä sitä, niin onko loukkaantumisosastolta mitään kerrottavaa? Tässä vaiheessa on varmaan parempi, että siihen ei mennä ihan hirveästi yksityiskohtiin, mutta anna kädet ristiin, että sairaalasta ei löydy mitään hirveän pahaa. Lähtikö Jefferson sairaalaan? Lähti. Hyvä, jos ei muuta. Kiitos Anton. Kiitos. Kiitos yleisölle. 13.3. perjantaina jatketaan.